musat pois taustalta. No, nyt se ainakin vaikuttaisi soittavan. Touhoo. Moi. Noin, nyt tuli. No niin, kuuluuko tää nyt? Nyt sen pitäisi mennä koko ajan lähetykseen. Se kyllä feilasi aika hyvin äsken tossa. Niin, no sellaista se on, mutta koitappa itse ilman mikkitelinettä vetää toisessa kädessä puhelin ja toisessa mikki. Tästä ei tule yhtään mitään. Miksi et pidä sitä puolinta pöydällä? No siinä mun täytyisi olla kumarastossa. Tää? Siinä mun täytyisi mennä kauheeseen kumaraa tähän, että mä saan puhuttua tuohon puhelimeen. Tässä on surkea mikrofoni. Niin, puhut sä mikin kautta niihin puhelimeen sinne No soittaa? ei, kun se on ongelma, kun en mä saa tähän mikrofoniinkin. Nyt tulee toinen puhelin lattialle lähteekö. Jaa, sulla on kyllä ihan vittumoiset systeemit täällä, että siis minä en ainakaan tajuu, että mitä vittua oikeasti. No siis puhelimessa on yksi kuulokepaikka ja siitä vedetään koneeseen, niin mitä sä saat tohon kun handsfree-laitteen kiinni? Et mitenkään. Ai sulla on semmoset viritelmät siellä. Niin, no ei tohon, ei langattomastikaan saa kiinni tohon. Kyllä tähän joku pitää virittää. No niin, tietysti. Joo. Ja mikkitelinen vielä, sellainen kaunis. Mistä sä menet täällä mikkitelinä? Jos kuhan joku kauppa löytyy, mikä myy semmosia turhia varsia, niin saa niistä kato muokattua semmosse, repii siitä vaan loisteputket pois. Sehän vissiin asuu Lahdessa vaan. Vat? Sä? Mitä sanoit? Että asut siellä Lahdessa? No enko Porissa edelleenkin. Viheraho on Lahdessa. Oi Viheraho. No kyllä minä tiedän sen paskiasen. Joo. Laitetaanko Pasiradio tallenne soimaan? No ei todellakaan. Että sinä nyt vittu viet sen lähetyksen saatana, kun olet luvannutkin. Pasiradio. Eikö se olisi oikein mukavaa kuunneltavaa? No mitenhän ne sanot, että on ihan täys paskaa? Se olikin vitsi. No eikä niin. On mulla Jahnuradio ja Muroradiokin nauhalla. Ja perjantai-radio. No et laita niitä nyt suoraan, kun tää on niinku touhon radio, että ei muuta. Aivan. Musta muuten löytää niitä mainoksia myös siinä oikein väliä. Minä soitan mainokset nyt. Niitä älypukkamainokset tänne. Joo, soitan. Ne on, ne muu vissiin muuta. No niin, kiitti sulle puhelusta. No.